nopea ja näppärä herkullinen kasvislasagne, joka on kasvisruoka-ainesasta ihoa kaunistavaa ja emäksi söivää ruokaa. Niin mä näytän ensin tässä, että ihan vaan näin tässä ihan tämmöisellä juustohöylällä vetelen tästä niin kesäkurpitsa, tällaisia sliceja. Ja sitten mulla on, laitan tällaiseen lasagnekulhoon tai vuokaan niin vähän öljyä. Sitten laitetaan vähän tomaattikastiketta alle. Siellä täysjyvä lasagnelevyjä. Vähän mulla on tällaista kaurakermaa, vaikka kaura- tai kokkoskermaa. Kasviskermat on hyviä. Sitten laitetaan näitä suikaleita. No ja sitten voisi olla jotain kasvisproteiinia. Mulla on tällä kertaa nyt tällaisia valmiita linssejä. Sitten voi myös olla jotain muutakin kasvisproteiinia, esimerkiksi nyhtökauraa tai härkistä tai näin. Mutta nyt laitoin näitä. Ja sitten taas lähdetään kerrostamaan täältä. Noin. Sitten voitaisiin laittaa pestoa. Mulla on tällä hetkellä tämmöistä villipesto nokkonen. Et löytyy tuolta S-Marketista tämmönen ihan suomalaisittain tehtyä pestoa. Ja sitten taas laitetaan näitä löylyiä lisää. Ja sitten taas tätä kaurakermaa. Ja sitten näitä kesäkurpitsaviipaleita ja vielä vähän kermaa ja sosetta ja sitten vielä juustoraastetta päälle ja sitten uuniin. Mulla on nyt ihan perinteistä juustoraastetta, mutta voi olla tietysti kasvispohjastakin. Nyt on valmista ja reunastakin on jo syöty.